Tuo karhu, niin tota... Keväällä lumiaikka, niin se on aika varpaillaan tuolla makkuupaikallakin. Se lähtee kyllä tosi nopeasti karkuun, että se ei siellä pidä sitä ihan samalla keinoin polkaisemaan pielessä. Tietysti kun se on muuten niin herännyt, niin se on aktiivisempi, mutta nythän se on monesti... No kesällä se on nyt, siis se, kun sehän tosi kesyy sen makkuupaikkansa pieltä. Mutta tota, nytten tähän aikaan vuodesta, niin se on voinut kyllä kanssa aika pölyjä, että se... alkaa tosissaan käydä niin hittala osaa karhuista, mutta sitten ei ne toiset ei tota niin toiset kyllä lähtee lentämään sitten, että kyllä siinä niinku yllättävän paljon virtaa löytyy. Monesti se karhun makkuupaikka niin aika tyypillinen on tuo, että tuota se tekee pienen ketun lenkin, mikä pesee se makooppa. Niin kuin esimerkiksi tämä, tässä tuota, yhtenä päivänä kävelin tuossa. Yritettiin reenata, että koiroa vähän sen, niin minä sitten jouduin sitä turasta ajamaan sen karhun jalakkeelle, kun niin paljon oli hirpiä siinä maastossa, niin tota, aika tiheikköön piästi. Ja melkein tota, varmasti näköetäisyydeltä karkas se karhu. Karhun makkuu paikalla tuos kerran. Tuossa on karhu maannut tänään päivällä tuossa. Kahtokkee, minkälainen näkyvyys karhun korkeudelle männään. Kyllä aika tiheä paikka. Ei mitenkään pysty karhua yllättämään tästä ketunlenkin tekijä. Ketunlenkin, semmoinen 50 metriä pitkä ongenkoukku ja makoon vaan 25 metriä jäljen yläpuolella. Tuolla se on pitkämmälle. Perä on melko hankala maasta. Toivottavasti ei tule karhu sylliin sieltä. Mutta tuota niin... En kuulu mitään. Mut sitten kun kulin sen perässä ja kävelin sen, niin kolme kertaa kuulin, että se männö eessä aika lähellä. Oli niin karkkee keli silloin tuota niin... Mutta makas kyllä tosi ovelasti hirmu vaikeassa vaarariittisessä louhessa. Ja semmosen 40 metriä pitkän... ketunlenkin on tehnyt ja sitten makaa sinne jälkensä vieressä. Ja tota, siitä lähti aika haipakkaan, mutta tuota niin, ei sitten kun huomas, että niin kun minä on, en enää tule perässä, niin 200 metriä pitemmälle ei mä nyt. Piilotti teki pienen jälkitarhan ja sitten heti sen jälkeen oli se ketunlenkki, mihin jäi makkoon. Ja äsken niin tota... Mä lähti kuule karhu tuossa minun eessä liikkeelle.